Huomenta Suomessa vieraana Tarja Turunen ja Pentti Hietanen, jotka lähtevät yhteiskiertueelle. Kaunotarja Kulkuri tänään starttaa Kulttuuritalolta. Hyvää huomenta. Huomenta. Oikein hyvää huomenta. Miten nämä tällaiset yhteiskiertueet yleensä alkaa? Että siis soittaako toinen vaan toiselle, että lähdetäänkö keikkailemaan vai miten se starttaa? No kyllä tässä kohtaa tuotantoyhtiö oli yhteydessä kyllä. Ja sitten sen jälkeen me on oltu sähköpostiyhteydessä. Kyllä, sähköpostiyhteydessä ollaan päätetty kappaleet, Joo. itse kukin ja duettoja harkittiin pitkään ja hartaasti. Joo, mutta siihen tuli kyllä hienoja duettoja ja sitten ihan. Se, että mulla oli mieluista, että tuli kaksi sellaista, mitä ei ollut tullut laulettua aiemmin, vaikka kyllä tunnen laulut. Mutta joskus käy näin, että miksi mä en ole totakaan ennen laulanut. Eikö olekin, mutta mullakin on monta kappaletta, mitä ikinä laulanut. Että se on ihanaa. Se haastettahan pitää ollakin ja näin. Oletteko te aikaisemmin laulanut yhdessä? Muutaman kerran on laulettu yksi duetto, eli siis The Phantom of the Operasta, se nimiduetto, se kyllä. Iso. Niin se ollaan laulettu muutaman kerran yhdessä. Ja... Miten teidän äänet sopii yhteen? Loistavasti. Joo. Ei, mutta... Kyllä, sitä, mä veikkaan näin, että tietysti kokemus tuo paljon mukanaan, mutta se, että sitä oppii vuosien varrella kuuntelemaan sitä toista laulajaa ja sitten se, että todella haluaa kuunnella sitä toista laulua ja niin kuin yhdistää oman äänensä siihen. Eli sä muutatteko jotenkin tavallaan sitten? Ei voi sanoa niin, että muuttaa. Että se ei sitä omaa ääntä tule muutettu, mutta se symbioosi, mikä syntyy kahden laulajan kesken, niin siinä on jotain maagista. Se on vähän niin kuin pianisti ja laulajan kanssa, se on sama juttu, mutta kun pääsee toisen laulajan kanssa tekemään, niin se hetki elää ja se musiikki elää. Ja se aina tietysti muokkautuu laulajien myötä, toki kappaleet muokkautuu, mutta tästä konserttikertoista tulee hieno. Päästään tekemään upeita kappaleita kumpikin, mutta yhdessä. Joo. Sullahan on, Tarja, heavy-taustaa, mutta minkälainen sun, Pentti, suhde heavy-musiikkiin on? No, mä oon sen ikäinen mies, että mä puhun paremminkin hard rockista. Kyllä mulla on pop- ja rock-tausta siis, ja sen jälkeen mä lähdin vasta opiskelemaan klassista musiikkia, laulua ja musiikiteoriaa. Mulla kävi toisinpäin. Juuri näin. Joo, mä olin 21-vuotias ja yllätyksekseni pääsin musiikkiopistoon ja sitten mä tajusin, että mihin mä oikein on tullut. Että eihän mä tajua tästä, mitä mä en tunne siis tätä klassista musiikkia lainkaan ja sitten siellä teoriaryhmissä oli kaikkia nuoria ja mä ajattelin, että eihän tästä tule mitään. Mutta mulla oli kauhean motivaatio, mulla oli todella suuri motivaatio. Nuoresta asti mä halusin kehittää ääntä, niin mä en vaan tiennyt, mitenkä sitä voisi kehittää, kunnes sitten monien asioiden myötä pääsin opiskelemaan. Eli lauleskelit sä ennen tätä sitten rockia? Joo, meillä oli oma bändi ja me kierrettiin jonkin verran ja aina mä tajusin sen, että tästä jotain enemmän täytyisi pystyä saamaan. Ja kyllähän me rockia lauletaan nyt tälläkin kiertueella. Joo, ei siitä pääse irti millään. Mä oon monta kertaa koettanut olla sillä omasta mielestäni tyylikäs esiintynyt, että en ota tänne yhtään mitään, vaan nyt oikein tyylikästä, niin sitten joku huutaa sieltä, vedä CCR! Ei kuitenkaan että soita Paranoid, eikö se ole tyypillinen? No totta kai se nyt tulee, sehän on ihan vakio, se on standardi, mutta en ole muuten kertaakaan esittänyt Paranoidia. Ei minäkään. Te voitte ottaa sen nyt tonne bonusnumeroon. Mutta tuohan noita nyt ollut kaiken näköisiä. Kyllähän tossakin aina nälkä kasvaa syödessä, kun tuo ohjelmistoa laadittiin, mutta täytyy aina ottaa sitten kokoonpano huomioon myöskin. Ja tietysti kun mä tunnen noin muusikot entuudestaan, niin on hieno valita siinä mielessä ohjelmistoa, että se on myöskin mukavaa heille soittaa. Mä oon joukkuepelaaja sillain, että mä haluan olla siinä muusikkona mukana ja musta on tosi hienoa se, että kun voi olla yhtenä niin kuin bändin jäsenenä. Mitä sanot, että sulla on mennyt toisin päin tämä? Sulla on ensin klassista musiikkia ja sitten rockia. Niin, se on aika hassu, että yleensähän sanotaan, että mulla on heavy tausta, mutta mullahan on pelkästään klassisen musiikin tausta. Että mä aloitin musiikki ja rakkaus syntyi klassiseen musiikkiin. Mulla on ihan pienenä muksuna jo. Ja aloitin klassisen musiikin opinnot
kävin Sipikset, kävin Saksassa yliopiston, yliopiston, että mulla on paljon klasariopintoja taustalla, että kävin, mutta sitten tuli tämä heavy musiikki, tuli vähän niin kuin rotinalla väärän puun takaa ja sitten elämä muuttui ja urasuunnitelmat muuttuvat ja tämmöistä, että niin. Mutta se on ihanaa. Musiikissa voi tehdä niin paljon ja kaiken näköistä, että ja on niin paljon kaunista musiikkia, mitä mulle esimerkiksi rockmusiikkiin on hyvin paljon avannut omaa elämää ja elämän katsomusta. Mitä te itse kuuntelet? Kuunteletteko te oopperaa aina kotona? Joo, ei. Mä oon musiikin rakastaja ja tänä päivänä kuuntelen kaiken näköistä Beatlesista, Led Zeppelinistä, Genesiksestä, on vanhan musiikin rakastaja, niin kuin nyt tässä kuuluu kyllä, mutta ja paljon myöskin poppia ja klassista musiikkia. Riippuu vähän fiiliksestä oikeastaan, että mikä on niin kuin oma fiilis. Autolla ajaessa. Eli sitä sun tätä? Niin, sitä sun tätä. Kun ajaa autoon, niin silloin kuuntelee rockia, että pysyy tiellä ja hereillä. mutta se on vähän niin kuin fiilisperäistä, tiedätkö? Mitä sä, Pentti, kuuntelet? Kuunteletko mitään kotona? Enpä juuri mitään. Enpä juuri mitään. Tiedätkö, mun mies pistää koko ajan musiikkia soimaan. Se on ihan hieno asia, koska itse varmaan kuuntelisinkin paljon vähemmän musiikkia. Mutta mun mies, meillä soi musiikki aina. Aina. Ja sen takia meidän tytärkin, meillä on 10-vuotias tytär, niin hän tuntee musiikkia. Hän tuntee Beatlesin biisit ja oikeasti ja laulaa mukana. Et se on ihan mielettömän ihana. Siis mä oon kiitollinen siitä oikeasti mun miehelle, että hän kuuntelee niin paljon musiikkia, koska itse ei varmaan tulisikaan kuunneltua niin paljon. Silloin kun meillä tytöt oli pieniä, ihan lapsia ja sitten nuoria, niin meillä kyllä silloin kuunneltiin tosi paljon kaikenlaista musiikkia, että ne tuntee tosi hyvin. Mä muistan yhden automatkan, kun tyttäret istuivat siellä mukana ja radiosta tuli Level 42. En muista mikä biisi. Running in the Family. No mahdollisesti, mutta sehän on niin loistava se solisti siinä. Niin toinen tyttäristä sanoi, että iskä, tää on 80-luvun musa, eikö olekin? On. Mistä sä sen päättelet? No toi Slap-basso, toihan on se. Ja hän oli hädintuskin 10-vuotias. Just. No niin. Että kaikkea kuunnellaan kyllä ja klassista musiikkia tuntevat myöskin, vaikka eivät laula varsinaisesti klassista musiikkia, mutta että lauletaan yhdessä paljon ja esiinnytään yhdessä. Just oli tässä tuossa päivänä perheen konsertti. Wow. No niin, hyvä. Hei, kiitoksia vierailusta. Teille tosiaan starttaa tämä kiertue tänään Kulttuuritalolta ja se päättyy 14.5. Lappeenrantaan. Siellä on Lahtea ja Turku taisi olla mukana ja kaikkia muitakin kaupunkeja. Että netistä löytyy lisää tietoa. Tampere. Niin on, Kyllä. tietenkin. Kyllä. No niin, hei. Sehän on hieno mennä nyt Tappara jälleen. No niin, kiitos vierailusta. Kiitos.